Arvoisa puhemies! Mikään järjestelmä ei kestä, jos sitä ylikuormitetaan. Se romahtaa. Näin uhkaa käydä myös Suomen julkiselle sektorille, hyvinvointivaltiolle. Lastensuojelu ja ikäihmisten palvelut ovat kriisissä. Perussuomalaisten mielestä järjestelmämme väärinkäyttö, yhteisten verorahojen tuhlaaminen suomalaisten kannalta toisarvoisiin kohteisiin, resurssien tehoton käyttö on lopetettava. Julkiset menot on aina, mutta erityisesti kriisissä, pistettävä tärkeysjärjestykseen. Muuten me emme kykene huolehtimaan suomalaisten turvallisuudesta, hyvinvoinnista, emmekä kykene auttamaan ukrainalaisia lapsia, naisia, vaikka kuinka haluaisimme. Arvoisa ministeri Saarikko, julkinen talous oli jo ennen koronaa ja ennen sotaa syvissä ongelmissa. Voisitteko te nyt lopultakin harkita julkisten menojen pistämistä tärkeysjärjestykseen? Arvoisa puhemies, tämän puheenvuoron jälkeen jäämme todella mielenkiinnolla odottamaan perussuomalaisten leikkauslistaa näinä aikoina. Otammeko pois sosiaaliturvasta, jätämmekö maatalouden tukipaketin toteuttamatta, vai mikä on kohteenne, jotta pakolaisten auttamiseen riittää rahaa? Siinä edustajat olette aivan oikeassa, että Suomen talous on ollut julkinen talous alijäämäinen, menojen ja tulojen epäsuhta on ollut olemassa toistakymmentä vuotta. Ja siksi paras lääke minusta julkisen talouden hoitoon veronkorotusten tai leikkausten sijaan on talouden kasvu. Ja on erittäin mieluisaa kertoa, että kiitos suomalaisten yritysten, jotka työllistävät, meidän työllisyysasteemme ja työllisten määrä on ennätyksellisen korkealla. Se, missä meillä vielä uupuu, me tarvitsemme lisää investointeja, parempaa tuottavuutta ja siitä kautta syntyvää talouden kasvua. Näihin teemme satsauksia tulevan ensi viikon kehysriihessä. Sitä odotellessa keskityn odottamaan perussuomalaisten leikkauslistaa. Kiitoksia. Myönnän vielä alkuperäisen kysymyksen esittelee edustaja...